Sähkövatkaimet vois hylätä Automatic liian paloherkkiä. No samaa mieltä. No, mutta jos katsotaan autojen kokonaisturvallisuutta, niin itse asiassa Euro NCAA-PEI:n Törmäystesteissä sähkövatkaimet on pärjännyt yllättävän hyvin. Esimerkiksi vuosien 21-25 luokkiensa paras voittajista, noin 62% itse asiassa oli sähköautoja. Ja vuoden 2025 testeissä itse asiassa kaikissa 6 kategoriassa voittajana oli sähköauto. Mutta mistä tää sitten oikein johtuu? No yksi selittävä tekijä voisi olla se, että sähköautovalmistajat panostaa tällä hetkellä enemmän sähköautojen kehitykseen kuin koskaan aikaisemmin, ja tää sitten luonnollisesti näkyy tämmöisissä testeissä. Mutta tää ei ole itse asiassa ainoa selitys. Nimittäin sähköautojen rakenne mahdollistaa turvallisuuteen isomman panostamisen esimerkiksi sillä tavalla, että koska sähköauton akustot on yleensä tosi raskaita, ne laitetaan sinne ihan auton pohjaan kiinni, niin se madaltaa auton painopistettä huomattavasti, jolloin auto törmäystilanteessa ei välttämättä kippaa niin herkästi ympäri. Lisäksi sähköautojen keulojen rakenne mahdollistaa paremman törmäysenergian absorboinnin, koska siellä ei ole moottoria siellä edessä. Ja tietysti turvallisuuteen vaikuttaa myös se, että niissä sähkövatkaimissa on yleensä kaikennäköisiä erilaisia hilavitkuttimia ja turvallisuusvarusteita parantamassa turvallisuutta. Mitäs mieltä sinä olet sähköautojen turvallisuudesta ja ajaisitko itse ikinä sellaisella?